Minä olin seikkailemassa Harkkuri SMP:llä. No niin, mitäs tänään? Joo. Mitä tästä asanemaa? Toihmen. Tuossa on vihui. Tuossa on vihui. Tuossa on vihui. Oh! Terve! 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 Kuka tää on? Keeli. Oi sapari! Mitä sä teit? Mitä sä teit? Hei, mulla on teille yllätys. Mulla on teille yksi diili. Lopettakaa. Mulla on teille diili. Tehkää silleen, että tulkaa tänne. No tähän. Ja kattokaa taivaalle. Kattokaa vaan taivaalle. Kattokaa taivaalle. Ottakaa tosta! Joo. Poppasko joku teistä? Ei! Mulla alkaa mennä... Arvaa mitä hellnaa. Mun pitää paeta. Mä joudun paeta. Mun pitää mä kyllä palaan tonne vielä. Ei hätää. Mä menen vielä tonne takas. Huhhuh. Hei! Mun pitää vähän niinku korjaa armoreita, niin voitteko lähteä menee? Ootteko kuullut? Spjarpepepe. Joo. Tää et sä et osu muhun, niin näyttää siltä, että... Ketä te ootte? Ketä te ootte? Ai te ootte suurvaltiat? Oh! Ei! Oh! Ootteko te jotain? Hellnaa. En mä taida. Mun loppu kyllä... Oot sä varma?
Aina voi taistella vastaan. Mitä? Teilläkin on noita! Mä löysin noin yhdeltä paikalta. Yes. Yes. Se leftas. Kannattaisiko sun paeta? Kannattaisiko sun paeta? Mitä ihmini? Mihin ihmis? No, kai mä. Huhhuh. Olihan tossa PvP. Aina lähtee runaa. Mun vaan meni kaikki mun resurssit kyllä. Mitäs mä nyt tekisin? Enpä tiedä. Hei! Tulit se toisella? Kuka sä oot? Kuka sä oot? Sä oot joku muu. Joo, sut pitää myös mennä. Hei! Ketä te ootte? Tää on java! Sperma se! Ai! Botti! Sä oot äijän joku pilaaja, kuka vaan tuli meidän keskelle ja nappas sit edellisessä pelaas ne lootit, niin voimme laittaa minun speari! Mun speari meni! Mun speari meni! Sinne poppas! Monta äijä Eilikeli monta korjaa sulla on? Mä tappan jo yhden ainakin siellä alussa. Huomaa. En mä. Miksi on toi Fischeroli sitten? Taas lähti se sun toinen joukkolainen. Mulla loppu windsurket. Pitäisikö sulla olla vähän enemmän kuuneja joskus mukana? Äijä, löytyykö sul vieläkin Löytyykö sul kuuni vieläkin? Äijä, paljon sulla on kuuneja? Hei. Poppas! Joo, vois vetää strenaat ja kaikki nää alkuun tähän uudelle. Paljon sulla on kuunei! No, mä voisin tästä karata. Heippa! Mulla loppuu resurssit. Hei, mulla on idea sulle, mun diili.
Elämän diili. Kato ylös, kato ylös. No kerro. Noniin, kerro. No. Niin? Engransy. Ai niin, engransy. Sulla ois engransy. Mulla olisi kysymys. Lopeta nyt hetkeksi. Kuuntele, mulla olisi kysymys. Mä tapain engransy. Äijä, onks toi sun veljes? Tapainko mä siis sun veljestä? Joo, mä maksan sun veljen kuolema. Siinä kohtaa kun mä jaksan maksaa. Sinne meni taas se veli. Miltä tuntuu, että sun kuunit kuolee taas? Joo, uskotaan. Paljon neillä on näitä koodat. Paljon nää koodan engransseja. Ei oo tulos. Hei, kiitti, että maassa oli vincha, okei? Okay? Oi. Äijä, kuolkaa nyt. Ja. Äijä. Mä voin jättää tätä tähän. Mä voin siitä jättää kohta tähän. Mut mä voin paeta ja mä tuun kohtaa sut uudelleen vielä joskus. Mut kun mulla En mä tiedä. Ei mun tekis niinku mieli. Mulla loppuu resurssi. Heippa! Melkein. Kuolin. Mutta en ihan. Oh my god, on mun peräs joku. Miks mun peräs? Et sä lähitä. Mut kuitenkin. Kiitos kun katsoitte videon. Ja tykätkää videosta, tilauttakaa kanava. Jos seuraava videon pääsen karkuun, etkö seuraa?